No, terve! Eli nyt ruvetaan tekemään, mä ajattelin kuvata vähän, kun mä siis tätä päivitystä en ole vielä, tai siis tätä snapshottia en ole vielä saanut pois, niin mä ajattelin 12 V36A hardcorea vetää. Eli toi vois poistaa, eli 12 V36A hard. Oho. Core. Mä kyllä tykkään ehkä enemmän tosta. Eli tämä CD kannattaa laittaa, mutta mä tykkään ehkä enemmän tosta, mikä tämä nyt on. Toi. Englanninkielisestä tekstistä, että mä vaihdan sen vaikka, kun me ollaan downloadattu tämän maailmanloppuun. Eli alkulagit, älkää niistä välittäkö. Mutta alkulagit aina. Eli pitäisi nyt nopeasti selvitä yksi yö. Me ollaan hardilla. Oho. Pelaillaan hardilla täällä. Eli mä pistän vähän kovemmalle tätä. Vähän kovemmalle. Tämmönen 80. Siinä on piggy. Huole. Ui. Possu. Possuleikki apina. Eli tuolla viidakossa pitäisi olla viidakkotemppeli ja tuolla pitäisi olla tommonen aavikkotemple. Täytyy nopeasti nyt kaivaa nämä. Yritetään sekoilemaan sit vähän myöhemmin. Okei, nyt kohta on mennyt 3 minuuttia. Mä ajattelin, mä ostasin tommosen tähän käyttäjälle semmosen Arden kanssa semmosen yhteisrahalla semmosen voitais kuvata yli tunnin pitoisia videoita, niin sit voitais kuvata jotain puolituntisia videoita. Että sanokaa, jos olisi hyvä juttu ja hei, siellä hän on. Meidän puuhöksä. Ui, mitä hittoa? Mulla on paras. Missä oot? Pöö. Koläjä. Älä tuu tänne. Äijä ei. Älä tuu tänne. Ei oo todellista. Missä sä oot? Pöö. Tule tänne. Creeperi. Et nyt räjäytä. Ui, sookli. Ui. Zombi joutu päivänvalo. Hitto, tästä tuli toi, että Creeper tekee enemmän damagea kuin se. Eli damage on sitä, että se räjäyttää enemmän kuin se on hardilla ja hei, onneksi meillä on muuten tämä.
Eli tämmösiä hauskoja temppeleitä. Oho, ja uusi Ukkelsoni tuli sitten taloon. Laitetaan nämä takaisin. Olisikohan järkevämpää muuten ottaa arkut mukaan. Ei jaksa. En mä jaksa ainakaan. Ihan kuin ei olisi käytykään täällä. Jumalat luulee, niin. Tää pitäisi löytyä Aavikokylä. Oho, anteeksi, kolhasin mikkiä. Ui. Yksi, kaksi, sulle tuli faksi. Pääsäsi on lapsi. Mä kelaan vähän tätä juttua, että mitäs kaikkea tähän tulikaan tähän päivitykseen. Mitäs kaikkea tähän päivitykseen muuten tulikaan? Tähän tuli kaikki ne perunat ja porkkanat ja sit tuli. Kutittaa korvaan niin paljon, että venät. Oho ja. Oho. Mulla on tätä lihaa, miksi mä tätä syön? Pitäis toi minimap-modi ladata tohon noin, niin olisi paljon helpompi löytää kyliäkin täältä. Oho. Enemmän mä näitä videoita siis teen mun kaverille, kun ne tykkää katsoa näitä. Hei! Missä? Ratsilli ihmettelee. Missä kuuluu örinää? Ratsilli ihmettelee siellä, että missä kuuluu örinää. Ja Ardi tiuskaisee. No sun perseestäs. Ja, no kuitenkin. Missä? Ai hitto, pitää ne kotiinkin tehdä. No. Ai hittolainen, niin joo. K-Sirkka Presents esittää uusin elokuva nimeltä ihmisten aikakausi maailmalla.
1, 2. Sulle tuli faksi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. On 4. No niin. Tulee niin hauska ilta. Oho. Pakko ottaa tästä näin. Tulee niin hauska ilta, kun zombit tulee. Mä olisin tästä päässyt. Ratsilli jo peläsi. Voi ei oo, Sirkka, sä kuolet. En kuole. Etkä. Kaikki tyypit ihmettelee. Mites Osirkka selviää tämän yön? Selviämällä. Mitä? Missä kuuluu ääni? Oho, yksi vielä. Hetkonen. Tuli 4. Jei. Siellä on skeleton. Creeper. Creeperi. Toivottavasti ne enää mua. 1, 2, 3, 4. Okei. Okei, nyt. Ei. Se näki mut, ei hitto. Saakeli. Zombi kuoli. Sohan hito Spider-Manit ja kaikki tulee. La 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 la. Se kuolee siihen. Jes, se kuoli. Näin toimitaan, jos ei halua kuolla. Ei. Ette tuu tänne. Missä? Okei. Okei, moikka. Mä jatkan sit seuraavassa osassa. Morjes.